No niin, morjesta vaan kaikille ja nyt tänään ei tule pelivideoita, koska en mä tiedä, mä en vaan jaksa tehdä. Ja, no en tiedä. Periaatteessa silleen kun viikonloppu mä haluaisin viettää silleen rauhassa ja muuta. Muutenkin huomenna sählypeliin. Näette taas meidän takapäin, joo. Miksi mä mitään uutta keksin? No. Mutta mä oon tästä mummolaan tosiaan lähdössä. Pitäis nyt niinku mä nyt laitan vaikka tuohon. Ottakaa mä puheen. Päälle. Hei saakeli. Aivosta. Eilen ostin jotkut ihmeet tämmöset. Tämmöstä mä voisin oikeastaan näyttää. Niin miksi mä avustan? Niin tulee näin tohon kätteen. Justi niinku semmoista. Niinku keltaa semmoista. Semmoset. Oho. Semmoset mahtavat titut kuitenkin. Oi hitto, lärmää väsyttää. Kello on 6:15, kun mä lähden sinne. Etkö kun mä avaan, eikö niin en mä tarvi. Sitten. Tämä on mehua siitä vähän ja Mä varmaan kuvaan ehkä vähän matkaa kun mä pyörän. En oo varma. Onko mun hanskat täällä vielä? Ei kai, ne on tuolla. Joo, mutta sitten seuraavaksi vuorossa kenkien laitto. Tää ei olekaan mitään ihan yksinkertaista. Mulla kestää kauan. Mä oon aika nopea solomiin, kun näissä kengissä on ensin niinku nuo nauhat, sitten siinä on myös tuo tarrakin vielä. Niin muuten jos joku ei tiennyt, niin huomenna tulee avalta joku semmonen, mä en muista, se oli joku juttu, siinä on nämä 4 suora Antti Ketonen on siinä, sitten siinä on Jare Villekalle, Arttu Viskari, joku ohjelma 5:30 huomenna avalla. Ihan kohta osaan kengät jalkaa. Joo, niin mähän tarvii avaimen perään. Mä pääsen meidän talliin. Perhana. Mä kuvaan ihan pikkupätkä vaan kun mä pyöräilen, kun mä en viitti kuvata, kun siinä on ihmisiä. No en tiedä, kyllä mä viittisin kuvata, mutta en. Se jotenkin silleen, jos esimerkiksi kun autoilija tulee vastaan ja rekkari näkyy, niin ei se mitenkään kivaa oo. Joo. Pitää me mennä ulos. Siinä mennään joku. Moro. Noniin, ja nyt ollaan tosiaan pyöräilemässä. Meikäinen mahtava legend. Vähän maisemia näkyy vähän täältä näin, mutta mä pidin noita taloja sieltä näyttää. Joo, mutta tämän verran näytettiin pyöräilyä ja nähdäänpä seuraavassa vlogissa tai ihan missä vaan. Moro!